Laita naula. Pitäisikö se saada tänne yleen? Ei ihan niin ylös. Nyt auto tulee hyppysiin. Ei. Mikäs tää toinen? Tää puolta. Ja pitää panna tähän kylmäiseen nojaan. Jotenkin nojaan. Ei uskalla. Se vielä miettii, ei se kiinni missään. Vähän kynnet on jäänyt jumiin lukkoon. Toinen kutsuu. Ei vaan uskalla hypätä. Toiset tulee, mutta emoja ei ole näkynyt vähän aikaa. Se meinaa mennä takaisin sisään. Ei kai sen. No nyt tuli vissiin emoa sinne. Onhan se nyt jo ihan sivuun. On, nyt se lähtee. Kohta. Tuntuuko siltä, ettei siivet kannata? Emo tuli ylös. Mm-hmm. No, niin. Joo, joo. Silloin ruokaa sitten meni antaa toisille pojille. Meidän ei kiertää kerran kodin ensin, kun niin on lähellä. Mitähän se miettii? Että tuuma. Tää kiipee ylöspäin. No voi voi. Tuosta on hankalaa, jos ei oo taitoja, niin huono lähteä lentämään. Niin on. Pitäis vaan heittäytyä siihen. Nyt se kyllä puolaskelta tuli ylöspäin. Ai, ai, ai. Tää. Ei se tiedä, minne se meni. Nyt tuli siihen. Se kesti vähän aikaa. Olit siellä tommosen. Joo. Herkut odottaa. Kyllä tää puolisen tuntia kestää ennen kuin tähän kaslerit saadaan. Kaslerit odottaa siellä perunat kiehumaan ja mestarikokki Lissu on tässä asialla. Myö pojat pantiin uunit lämpimään tässä. Se on juhannus 2013. Sitten sanomalehteä tai jotain, sit kutsutaan se grillin.